Moi taas. Kiva kun olet tullut katsomaan tätä videota. Nimestäkin ehkä arvanee, että tänään puhutaan erityisesti ja yksinomaan mestarinuppukilpailun asioista. Kuten viimeksi sanoin, olin menossa mestarinuppukilpailuun viime viikonloppuna ja elin kyllä elämäni parasta ompeluaikaa siellä, joten siitähän kelpaa hölöttää tässä pikkasen aikaa vielä näin jälkipuintejen merkeissä. Toivottavasti sulla on siinä joku kiva projekti tai jotain mukavaa juotavaa ja oot vielä halukas kuulemaan vähän semmoisia kameran takaa ajatuksia noista meidän kilpailutehtävistä. Jos et ole katsonut tai et ole tietoinen, mikä tämä mestarinuppukilpailu on, niin tämä on siis Nuppu Print Companyn järjestämä kisa, jossa 8 kisaajaa allekirjoittanut mukaan luettuna, niin tehtiin peräti 5 huimaa ompelutehtävää viikonlopun aikana. Ja nämä live-lähetykset on katsottavissa edelleen Nupun omalla YouTube-kanavalla, niin mä linkkaan sen tähän johonkin, niin pääset katselemaan, jos kiinnostelee. Siellä on monta tuntia semmoista mukavaa, rentoa katselukokemusta tiedossa. Eli jos vaikka tykkäät neuloa ja katsoa tai olisi vähän vaikeampikin projekti kesken, niin siinä on semmoista niin kuin tunnelmointia ja sitten on aina semmoisia niin kuin tietoiskutyylisiä haastattelujuttuja ja tosi kivasti kuvattu mun mielestä toi koko live-tapahtuma. Mä sain mestarinuppukilpailusta tämmöisen kivan krahan kaupan päällisyynä, niin mulla on täällä juomat mukana ja mun mielestä tämä kun viimeksi näytin sitä toista viljonkkan mukia, missä se viljonkka paasasi lapsille, niin tää kyllä kuva mun mielestä kertoi jotenkin tästä paluusta sitten mestarinuppukilpailusta, eli sieltä palasi iloinen rentoutunut äiti ja iloiset lapset oli sitten vastassa ja oli tosi kivaa. Joo, pidemmittä puhetta, niin lähdetään kahtelemaan noita tehtäviä ihan aikajärjestyksessä. Ja perjantainahan meillä oli Peipponen teepaidan ompelutehtävä, niin kuin nuppulaiset tämän asian laittoivat, niin semmoinen kiva lämmittelytehtävä projekti. Eli tämä Peipponenhan on alun perin mekkokaava ja saatiin sitten muokata siitä oman näköiset teepaidat. Ja kyseessä on hyvin tämmöinen yksinkertainen rakenne, eli täällä on olkapäillä on saumat, mutta tässä ei ole erillisiä hihoja, pelkästään sitten helma, niin tässähän ei ole sitten kuin 4 semmoista niin sanottua perussaumaa, eli sivusaumat ja olkapääsaumat ja sen jälkeen sitten huolittelut. Ja tehtävän antoon kuului se, että sai tehdä niin kuin oman näköisen ja näin jälkikäteen kun katsoin sitä videoa, niin Outi sanoi aika silleen fiksusti, että ne suosikkihuolittelut voisi olla niin kuin ihan hyvä ottaa nyt käyttöön, koska aikaa oli vain tunti. Ja mä ehkä kuulin siitä vaan sen osan, että oman näköinen. Mä en ole ihan hirveä alavarojen ystävä. Eli alavarahan on tämmönen niinku ikään kuin muotokaitale, mikä sitten laitetaan tänne sisäpuolelle niin, että tänne ulkopuolelle ei jää sitten esimerkiksi, kuten vaikka resorista
jäisi niin kuin näkyviin erillinen kaitalo, vaan se on vähän niin kuin piilossa. En yleensä tee alavaroja. Muista, milloin olisin viimeksi tehnyt alavaran, mutta nyt nähtävästi tein. Ja tein sekä päätielle että helmaan alavaran. Ja alavarassa on ehkä semmoinen niin kuin, haaste, että alavara, kun se on kaareva, niin, tai usein se on kaareva, niin sehän on sitten himppasen haastavampi ehkä ommella tuolta sokkona. Ja mä ehkä laittaisin sen piikkiin, mitä mä sanoin mun miehellekin ennen kuin mä lähdin tähän kilpailuun. Et mä luulen, että mulla on todella heikko käsitys siitä, että kuinka paljon aikaa tuo ompelu oikeastaan vie. Johtuen siitä, että mä en yleensä saa semmoisia pitkiä ompeluhetkiä. Eli mun semmoinen ompeluaika on hyvin pirstaloitunutta. Aina joku tulee pyytämään jotain tai tapahtuu jotain semmoista, että pitää jättää tavarat siihen. Ja oikeastaan mun mielestä ompelu on todella mahtava harrastus, jos vapaa-aika on vähän tämmöistä hektistä. Koska se on mahdollista keskeyttää siksi aikaa, kun menet hoitamaan sen homman. Mutta tästä johtuen mulla ei oikein niinku tullut semmoista käsitystä, että hei, et kuinka kauan vaikka joku hihan tekeminen kestää tai muuta, koska mä ei koskaan tuijottaa sitä kelloa, että mitä se kello olikaan, kun mä aloitin. Niin mullahan meinasi loppua ihan totaalisesti aika, ja olen hyvin yllättynyt, että mä sain niinku kokonaisen painan sitten kuitenkin puristettua ulos. Taisi olla niin, että mulla oli 10 minuuttia aikaa, kun mä aloitin tekemään tätä päällitikkausta tänne alavaran päälle, pääntielle. Ja mulla oli siis helma ja hihansuut vielä kokonaan tekemättä. Ja mä vaan ajattelin, että nyt mä teen tämän pääntien ja sitten mä teen ton helman. Ja sitten jos mun aika loppuu kesken, niin hihat jää sitten huolittelematta. En tiennyt, että voin ommella niin nopeasti hihansuun huolittelun, kun ompelin. Ihan niin kuin semmoista lähempää tarkastelua tämä jälki ei kestä. Siitäkin huolimatta, että sitten kun kisa oli kisattu ja tuomaroinnit tuomaroitu, niin sitten hieman siistin näitä alavaroja. Eli silleen summittaisesti olin osunut niiden reunojen päälle. Mun mielestä kaarevat osat on muutenkin hankalampi päälle tikata kuin sitten suorat, koska kun sä käytät saumuria, niin ainakin mun saumurissa on vielä köpösempi se tunnelma tai tuntuma siihen kankaaseen ja kankaan reunaan, jota sä et näe kuin esimerkiksi ompelukoneessa. Niin varsinkin täällä alahelmassa, niin täällä on melkein 10 sentin pätkä, mikä ei ole siis ollenkaan tarttunut tonne saumurin tikin sisään, mikä on tietenkin harmillista ja ehkä kaipaisi jälkikäteishuomiota. Mutta tästä tuli kyllä ihan tosi kiva paita. Mä otin K38, mä testasin tätä mallimekkona ja totesin, että se on aika semmoinen napakka tuosta rinnan ympäriltä, mikä ei yllättänyt, koska koko taulukon mukaan menin siihen 38 ja 40 väliin. Mutta ehkä tähän tämmöiseen pidempään malliin, niin se sitten mun mielestä kuitenkin sopii ihan hyvin, että ei olekaan mitenkään väliä. Ja mulla oli kyllä tarkoitus, että mä olisin voinut jättää rinnan ympärille niin kuin sentit lisää tilaa, mutta siinä kun leikkasin kiireessä, niin sehän pääsi sitten unohtumaan, niin ei se mitään. Mutta tää oli ensimmäinen tehtävä. Ikävä kyllä, mä yritin kalastella tämän kuosin nimeä, mutta mä en sitä onnistunut nyt löytämään kaikista yrityksistä huolimatta. On tosi kaunis kyllä. Täällä on tämmöisiä pieniä hirviä useampi kappale. Ja mä jännitin kauheasti, että kun en ehtinyt sillä lailla tutkimaan tuota kangasta leikatessa kauheasti, että onko täällä päättömiä hirviä sitten
lopputuloksessa, mutta näyttäisi siltä, että kaikilla hirvillä on pää. Ja tykkään tästä väristä kauheasti. Tää on mun mielestä todella kaunis. Tai perjantai-iltapäivän aloitus oli kyllä sen verran rivakkaa, että en muista milloin olisi ollut niin kova adrenaliini ryöppy kehossa, että kädet kyllä vispas oikein kunnolla ja korvissa vaan humis. Semmoinen suhina, että ihan todella tuntui kyllä sydämenlyönnit aika kovana, mutta kuulin muilta kilpailijoilta jälkikäteen, että myös muilla oli ollut samoja tunnelmia. Ihanasti tuossa ensimmäisessä tehtävässä tuli hyvin erilaisia lopputuloksia kilpailijoiden välillä. Meille jäi esimerkiksi Kirsi teki semmoisen tosi hienon ruusukkeen tähän olkapään päälle, mitä mä en olisi ikinä tullut ajatelleeksi, että tommosenkin voi tehdä. Kiva nähdä, että miten muut oli tulkinnut sen tehtävän annon. Lauantai-aamuna aloiteltiin sitten 10 uudestaan lähetystä ja kulissien takana tiedettiin sen verran tehtävästä, että sai vaihtaa pallokärkineulan eli trikolle sopivan neulan sitten tavalliseen neulaan ja se jo sitten meille vähän niin kuin kertoo, että kyllä me ollaan jotain kudottua materiaalia seuraavaksi ompelemassa. Kaavasta ei ollut kyllä mitään tietoa, että mitä sieltä on tulossa, mutta lähdettiin tekemään tinttihameita ja materiaaliksi annettiin sitten joustava puuvillasatiini. Sen verran mä ehdin fiilistellä tuota kilpailua ennen kuin se alkoi, että mä kyllä kävin tuolla Nupun verkkokaupassa ihailemassa kaikkia kuoseja ja vähän virittäydyin silleen tunnelmaan, että minkälaisia kuoseja sitä, että mitkä niinku ikään kuin kiinnittää silmään. Ja tää oli yksi niistä kuoseista, mikä ehdottomasti iski, että hei, tota mä haluaisin ommella kisassa. Joten kun mä näin, että tää on nyt mahdollisuus, niin mä tartuin heti siihen. Tää on ehdottomasti se, mistä mä lähden tekemään. Asiaa tietysti auttoi vielä vähän se, että Marjalla sattui olemaan samana aamuna tästä tehdyt housut päällä. Kun oltiin aloittelemassa päivää. Tämä on mun mielestä todella kiva. Tätä on vähän riippuen tuosta materiaalipohjasta, niin vissiin myös olemassa valkoisella taustalla ja vaaleanpunaisella taustalla ainakin trikoossa. Ja tämän nimi on Mummon kasviotan. Tämän kuosin. Tästä tulee mieleen semmoiset vanhat tämmöiset opetustaulut, kun tässä on tumma tausta ja sitten näitä kasveja. No, ehkä jonkunnäköisenä teemana niin tehtävänä on, kun kerrottiin, että tehdään tinttihame ja siihen ei saada kirjoitettuja ohjeita käytettäväksi, että saadaan pelkästään kaavat. Ja jälleen sai muokata oman näköiseksi, niin mulla jäi ehkä sitten vaan pyörimään taas se, että tein nyt oman näköinen hame siitä. Ja kun mä olin päättänyt tämän kankaan, niin mulle tuli heti semmoinen fiilis, että hei, tästä kankaasta tulisi todella siisti, semmoinen vähän 60-lukutyylinen hamonen. Ja sitä lähdin niin kuin toteuttaa ehkä vähän turhankin nopeasti. Eli mielessäni olin sieltä tiputtanut kaarokkeet pois ja olisin itse asiassa laittanut sinne sen kuuluisan alavaran alle. Eli tähän ei olisi tullut ollenkaan tätä ikään kuin vyötarokaitaletta, vaan se olisi jäänyt tuonne hameen sisäpuolelle piiloon se huolittelu, tai vyötaron huolittelu. Ja mä olin jo tosi pitkällä ompelemassa. Olin muun muassa ommellut vetoketjun jo, kun sitten tulikin semmoinen asia mieleen, että kuinka paljon tätä kaavaa saa aikaan muokata.
Toinen asia, mitä mä muokkasin alkuvaiheesta alkaen huomattavasti, on tämä leveys, tai tämä kellon leveys. Eli tämä on tosiaan niin kuin kelloksi leikattu tämä kaava, niin mä lähdin siis kaventaa sitä täältä reunasta. Ja kavensin sitä useampaan otteeseen, että se sopisi siihen mun 60-lukuvisioon paremmin. Ja siltäkin kannalta sitten alkoi vähän niin kuin jännittää, että no nyt on jo viety aika pitkälle tämä muokkausprosessi tässä, että jos on kaarroke poistettu ja kellostakin on luovuttu aika paljon ja pituutta on lyhensin varmaan ainakin 10 senttimetriä, niin semmoinen vähän niin kuin kutistuva, katoava hame tuntui olevan kyseessä. Ja siinä vaiheessa sitten älysin kyseistä asiasta tuomareilta ja sain vastaukseksi semmoisia myötätuntoisia hymähdyksiä, että niin, että jos se on tunnistettavissa kuitenkin niin kuin, rakenteeltaan tinttihameeksi, niin sitten se on ihan ok. Johon mä sitten niin kuin ajattelin, että no joo, että nyt mun on pakko kuitenkin lähteä tekemään tänne tämä kaarroke, jotta se niin kuin rakenteeltaan edes jotenkuten vastaa sitä alkuperäistä suunnitelmaa. Ja niin minä sitten lennosta väsäsin tuonne kaarrokkeen, joka tulee niin kuin hyvin ylös vyötärölle, niin kuin vyötärön hoikimpaan kohtaan. Ja silleen on hyvin erinäköinen kuitenkin kuin se alkuperäinen. Toinen asia, mikä pyydettiin tekemään tähän hameeseen, oli vetoketju. Ja mun vetoketju tosiaan löytyy täältä takaa. Taisin olla ainoa, joka laittoi keskelle ton taakse vetoketjun. Ja siinäkin kävi vähän silleen, että mä ompelin sen ja vaikka itse sanoin, niin tuli kyllä ihan todella siisti vetoketju. Ihan aina ei mene noin vikkelästi ja nätisti kuin tällä kertaa. Ja sain tämän vetoketjun päänkin jotenkin nätisti huoliteltua. Ja sitten mä totesin, että niin, että jos se olisikin pitänyt tehdä niin kuin tänne ylös asti se vetoketju, niin hupsistaralla ei sinne tulekaan. Niin siitä sitten lähti ajatus, että tänne laitan sitten hakaset taakse. Ja tuossa vaiheessa vielä pohdin sitä, että olisiko nappikiinnitys toinen vaihtoehto. Mutta sitten lopulta päädyin noihin hakasiin lähinnä ajallisista syistä. Eli olisin voinut laittaa napit niin päin, että ne olisi ikään kuin sulkenut tuonne sisäpuolelle, että ne ei olisi jäänyt näkyviin toisena vaihtoehtona. Ja hakasten kiinnitys tuotti vähän päävaivaa, koska nämä mun hakaset on aika isot ja sitten ne koukut, mihin nämä menee, ne metalliset, niin ne olisi jäänyt takareunasta niin kuin ton kankaan ulkopuolelle, eli ne olisi näkynyt sieltä ne koukut, niin sitten vähän niin kuin paniikkitilanteessa päätin, että hei, nämä lankakoukut on myös semmoinen asia, mitä on käytetty yleisesti. Ja ne ei vie samalla tavalla tilaa kuin sitten ne metalliset, niin päädyin sitten laittamaan ne, koska mulla ei olisi ollut aikaa siirtää enää noita metallihakasia. Helman huolittelu on tehty vinonauhalla. Tää oli mulla käytössä. Tästä tuli tosi kiva. Lauantain toinen tehtävä oli kierrätysompelua. Eli nuppulaiset oli hallineet varastoistaan rikki menneitä tai keskeneräisiä tai jotenkin käyttökelvottomia tuotteita, joista sitten saatiin muokata uudet tuotteet niin, että uutta materiaalia sai käydä hakemassa korkeintaan puoli metriä ja lopputuloksena piti olla joko paikattu tai täysin niin kuin uudistettu
tuote. Sai olla ihan mikä tahansa tuote. Ja kun me nähtiin niitä tuotteita, mitä lähdettiin muokkaamaan, niin mä kiinnitin koko aika huomiota siihen, että mitä materiaalia nuppulaiset kertoi, että ne on. Eli halusin ommella jotain joustamatonta ja niitä vaihtoehtoja oli muutamia, mutta ei ihan hirveän montaa. Joten kun tuli tämmöinen paita, missä oli todella kovat auringonpolttamat olkapäissä ja tässä niin kuin dekolttealueella, ja tää on ohutta puuvillasatiinia, niin tää oli yksi semmoinen, mihin mä niin kuin ikään kuin katseeni kiinnitin. Oli myös toinen puuvillasatiinipaita, minkä nappasin rekistä, kun päästiin kokeilemaan tai katsoa niitä tarkemmin, mutta päädyin sitten siihen, että lähdin pelkästään tekemään tästä onko tämä nyt syysvuokkovuosi. Ja aluksi kun mä katsoin sitä paitaa, niin se dekoltealue oli tosiaan hyvin pahasti palannut auringossa, eli ollut niin kuin semmoisena näytekappaleena nuppuautokiertueilla ja kovasti valolle sitten altistunut tässä hommassa, niin tuntui siltä, että miten, jos mä otan sen 0,5 metriä samaa kangasta, niin onko ne täysin eri väriset sitten ne kankaat. Mutta onneksi sitten kun pääsin leikkausvaiheeseen ja leikkasin sieltä ne palaneet kohdat pois, niin tämä näyttää mun mielestä ihan siltä, että jos ei sitä tietäisi, että tämä miehusta on siis siitä alkuperäisestä paidasta ja nämä hihat on sitä uutta kangasta, niin sitä ei varmaan huomaisi. Kun me muiden kilpailijoiden kanssa pohdittiin tuon aamun tinttitehtävän jälkeen sitä, että mitähän sieltä seuraavaksi on tulossa, niin me yritettiin taas udella, että minkälaista neulaa saisi laittaa sinne ompelukoneeseen. Ja siinä vaiheessa meille sitten sanottiin, että nyt ei voi kertoa. Ja meillä lähti sitten villit veikkaukset käyntiin, että mikähän se voisi olla semmoinen tehtävä, että ei voi tietää, että tarvitseeko sä pallokärkineulaa, eli trikooneulaa vai sitten tavallista neulaa. Ja itse taisin ainakin olla sillä kannalla, että ehkä me saadaan valita ihan mitä tahansa tuolta hyllystä, ja sen takia sitä ei voi sitten etukäteen tietää, että kumman sä tarvitset kumman neulan. Niin tätä en kyllä arvannut, että tulisi tässä vaiheessa kierrätyshaaste. Tosi hauskaa kyllä, että tuli kierrätyshaaste. Tämä oli ehkä noista tehtävistä semmoinen, mikä yllätti tavallaan, mutta mä tykkäsin hirveästi tästä tehtäväannosta. No siinä vaiheessa, kun vähän niin kuin ehkä ties kuitenkin jo, että saa itse vaikuttaa siihen, että mitä materiaalia sieltä on tulossa ommeltavaksi, niin jälleen mietiskelin sitä, että kyllä mä niin kuin kudottua materiaalia haluaisin ommella. Ja mulle tuli itse asiassa tämä paita mieleen jo, että hei, semmoisen topinhan mä voisin vaikka tehdä, koska tämä rakenne on semmoinen, mitä mä monesti on ihaillut. Esimerkiksi jos Pinterestistä katsoo jotain ompelujuttuja tai YouTubesta löytää jonkun ompelukanavan, niin tämä on hyvin yksinkertainen rakenteeltaan, mutta mä en ole koskaan tämmöistä ommellut. Niin mä ajattelin, että mä voisin ihan hyvin selviytyä tästä, vaikka mulla ei kaavaa oiskaan valmiina, koska tämä rakenne on niin yksinkertainen. Ja olin kyllä aika onnekas siinä, että tämä idea, mikä nyt sitten tuli jo ennen kuin tehtävän anto oli kunnolla kuultu, niin se sopi kuitenkin tähän tehtävän antoon. Lähdin silleen, että poistin sieltä ne palaneet osat ja sen jälkeen katsoin, että kuinka paljon niin pituutta mulla jäi. Nämä hihat mä kaavoitin itse siinä lennosta suurin piirtein. Tiesin mitä on tekemässä. 0,5 metristä riitti tämän kokoiset hihat.
mikä oli ihan mun mielestä tarpeeksi. Eli tuli ihan hyvän kokoiset. Ja tässä vaiheessa mä pidin tässä vielä alkuperäisen helmapäättelyn. Eli tässä oli semmoinen niin kuin noin 10 senttiä korkea rilla tai semmoinen peplum helma, koska mulla ei ollut mitään hajua, että kauan kun mulla kestää se, että mä saan muokattua nämä hihat ja pääntiet ja semmoiset kuntoon. Onko mulla aikaa sitten vielä siihen helmaan. Näissä on kaikissa pääntieissä ja helmoissa ja niin poispäin, niin näissä on siis kuminauhakuja ja tommonen ohut senttimetrin kuminauha menee, olisiko tää vielä ohuempi, ehkä 8 milliä, menee sitten näissä kaikissa. Ja kun mä sain tuon kuminauhan pituuden arvottua, se oli aikamoinen projekti, meni ihan sovariin ja sitten lähdin testaamaan, että kuinka paljon sitä pitää kiristää, että se pysyy päällä niin, että se menee tuolta niinku olkapäiden ulkopuolelle, niin sen jälkeen mulla oli 20 minuuttia aikaa vielä, joten totta kaihan mä lähden sitten muokkaamaan sitä helmaa. Eli leikkasin sen vanhan helman pois ja siitä vanhasta helmasta uudelleen mittasin tuon helman pituuden tai tuon kaksinkerroin. Jos olisi ollut enemmän aikaa, niin olisin tehnyt kyllä erilaisen tämän viimeistelypuolittelun, mutta mä vaan saumuroin sen tonne alle ja kiinnitin sitten sivusaumoihin niin, että noi saumat pysyy ylöspäin. Se on himppasen siistimpi. Mutta kun mä tätä kiireessä säädin, niin jos tulen katsoo tosi tarkkaan tämän helman kaitaleen, niin täällä menee tuolit väärinpäin. Eli täällä on tämmöisiä pieniä kahvittelupöytiä, niin tämä helmakappale on väärinpäin. No eihän sitä niinku, ei siihen kiinnitä huomiota, jos ei sitä tiedä, mutta totta kai jos mä olisin kotona tän ommellut, niin mä olisin purkanut ja kääntänyt sen toistenpäin ja tehnyt sen toisen huolittelun. Eli jotkut näistä päätöksistä on selvästi tehty silleen, että mitä nyt on aikaa jäljellä. Lupun tommosen merkki laitan kiinni tuonne. Tästä tuli hauska ja oli kiva päästä kokeilemaan tää rakenne, kun en ole sitä kokeillut aikaisemmin ja voin todeta, että oli kyllä helppo ommeltavaa, että kannattaa kokeilla, jos yhtään tuntee kutsumusta. Ehkä jos mä seuraavan kerran tekisin, niin mä ottaisin pikkasen alemmas tätä reunaa, niin se istuisi niin kuin nätimmin myös silloin, kun nuo hihat on niin kuin ylhäällä. Eli nyt se tulee niin kuin aika semmoiseksi ylhäällä olevaksi se pääntie, jos mä vedän noin olkapäiden päälle noi hihat. Joo. Tosi mielenkiintoisesti oltiin kyllä kaikki lähdetty ihan eri näkökulmista tekemään tehtävää. Siellä oli kyllä esimerkiksi se Sonjan upea trikoo-luomus, missä oli tytölle hame ja semmoinen aivan ihana toppi, niin jäi kyllä kovasti mieleen, että 3 tunnissa hän oli kerännyt noin paljon tehdä semmoisia kaikkia frilla-asioita, mitkä niin kuin on aika pahamaineisia, niin kuin aikasyöppöjä. Niin. Se oli kyllä tosi hieno. Sunnuntaina meillä oli semmoinen päivä, että tiedettiin, että heti aamusta lähdetään tekemään sitä tehtävää, mihin oli saanut ennakkovarautua. Ja mietiskeltiin sitten kilpatovereiden kanssa yhdessä, että mitähän muuta me tehdään, että kun 4 tuntia oli aikaa siihen ja kuitenkin se live-päivä oli sen 8 tuntia, että tuskin me ihan koko päivää käytetään, vaikka lounas pidetäänkin tietenkin ja tällainen, niin osattiin jo vähän ajatella, että kyllä sieltä varmaan jotain muutakin tulee. Mutta mä luulen, että sitä ei kyllä kukaan arvannut. Että kun kello oli ehtänyt mennä tuntia 45 minuuttia siitä
isosta haasteesta niin käskettiinkin nostaa kädet ylös. Ja mä veikkaan, että me kaikki kuviteltiin, että me lähdetään syömään lounasta siinä välissä. Mutta sieltä tulikin sitten yllätyshaaste. Mä niin samastun tähän haasteajatukseen. Näin jälkikäteen mua naurattaa se kovasti. Mutta meidän ilmeet oli kyllä varmaan ihan näkemisen armoiset, kun kuultiin, että nyt lähdetäänkin tekemään uutta juttua. Aika moni sanoi, että olisi veikannut, että me ei olisi pitänytkin tehdä lisää siihen meneillä olevaan työhön. Kävi se kyllä mielessä, että tulee joku lisätwisti siihen, mutta tämä oli kyllä loppujen lopuksi tosi kiva pikkuprojekti. Eli tunnin ompeluaika, vartti saatiin miettiä, että mitä tehdään, ja piti tehdä tuotteita koulun myyjäisiin. Niitä piti saada samanlaisia tehtyä vähintään 3 kappaletta, ja sitten meillä oli kaikkea todella inspiroivaa tarviketta, mitä pystyy ottaa sieltä siihen mukaan. Ja mulla ensimmäisenä tuli mieleen nämä hiusdonitsit. Ne ainakin taipuu niin kuin tunnissa 3 kappaletta. Uskon näin, että pystyn siihen. Ja ei ollut kyllä aikaa sitten lähteä enempää mietiskelemään, että mitä teen. Ja tässä on nyt muutamat näistä scruncheista tai hiusdonitseista, mitä valmistin. Näistä tuli aika tämmöiset muhkeet. En ole vähän aikaan ommellut hiusdonitseja. Ei ollut mitään semmoista muistikuvaa, että kuinka leveä sen kangassuikaleen pitää olla, jotta siitä tulee niin kuin hyvän näköinen. Niin nämä on ainakin semmoinen mallilla parempi överi kuin vajari tehty, että ei ainakaan leveys lopu kesken. Toisin sanoen leikkasin siis ihan suora kaitalatta. Tämä on ehkä semmoinen, mitä mä sanoisin, 12 senttiä leveätä ja sitten semmoinen ehkä 50-60 senttiä pitkä suikale. Ja ompelin suoraan tuohon pompulon päälle. Täällä on kuminauha, siis ihan hiusdonitsi lenkki, semmoinen perus hiuslenkki sisällä. Niin taitoin vaan siitä ympäri nurjepuolet ulospäin ja ompelin sen pitkän sauman. Sen jälkeen käänsin sen siinä donitsin päällä ja vielä suljin mahdollisimman pitkälle ompelukoneella tämän lyhyemmän sauman ja loput sitten ompelin käsin, koska halusin, että siitä tulee tommonen piiloon menevä. Ja käsin ompelu silloin, kun sua jännittää ja vähän hermostuttaa, että riittääkö aika, niin se ei ole aina ihan paras mahdollinen vaihtoehto. Varsinkin tässä viimeisessä ehkä vähän näkyy, että käsi on pikkusen tärissyt, ja tästä ei nyt ihan niin kuin todella piilo-ommelta ole tullut. Mutta muuten tämä tehtävä meni mun mielestä oikein kivasti. Sain tehtyä ne 3 ihan annetussa ajassa, ja sitten mulla oli vielä sen verran aikaa, että mä ajattelin, että kyllä mä nyt ainakin lähden kokeilemaan, että saisiko sen 4. tehtyä, ja kyllähän se 4. sitten sieltä syntyikin ihan mukavasti. Mulla oli useampaa kuosia, mutta tää taitaa olla Vanamo ja tää taitaa olla samaa syysvuokkoa. Mutta tää on puuvillainen ja tää on, mä veikkaan, että joku vähän erilainen satiin, niin tää on hyvin liukas ja pehmoinen. Muutama näistä on jo tuolla tytöillä käytössä, joten eivät ole enää tässä näytettävänä. Taas oli kyllä tosi mielenkiintoista nähdä se, että miten eri tavoin me oltiin lähdetty tätä tehtävää tulkitsemaan. Ja miten se, että mitä me niin kuin normaalisti ommellaan arjessa tai ollaan tehty aikaisemmin, niin vaikutti aika paljon mun mielestä tuohon, mitä ihmiset valkkas tuohon pikahaasteeseen. Jäi esimerkiksi mieleen ne Johannan semmoiset käsidesi avaimenperäpussukat. Ne oli ihan todella niin kuin viimeisteltyjä ja hiottuja semmoisia taideteoksia, mitkä saa sitten laitettua kiinni
reppuun tai käsilaukkuun tai johonkin. Et se on selvästi semmoinen tuote, että jos on tunti aikaa, niin sä et lähde tuommoista niinku kehittämään tunnissa. Mutta jos sä oot niitä ommellut useita aikaisemmin, niin sä pystyt tekemään ne hyvin niinku näppärästi siinä tuommoisena välityönä. Samalla tavalla esimerkiksi Sonja ja toi Marianne teki noita. Sonja teki tommosia rusettipantoja tai semmoisia rypytyspantoja ja Marianne teki pipoja. Et näkee, että jos sä oot tehnyt niitä tosi paljon, niin sä lähet herkästi sitten tekemään semmosia tommosessa tunnissakin. Itse en olisi valinnut kumpaakaan, koska mulla olisi mennyt jonkun verran aikaa siihen säätämiseen, mikä liittyy siihen, että sä teet jotain vähän semmoista, mitä sä et ihan muista. Mitä Marianne teki vissiin 6 valmista pipua ja 7 jäi keski vai mitenpä se meni. Ja Sonja teki 11 hiivuspantaa. Niin, ne on aika huikeita lukuja. Että siinä on varmasti trikoota ennenkin ommeltu. No sitten se isoin ehkä noista haasteista, eli ainakin se, missä oli eniten aikaa, niin oli se ennakkotehtävä tai ennakkoon julkistettu tehtävän anto. Ja me saatiin ihan hyvissä ajoin tosin tietää, että mihin me ollaan lähdössä valmistautumaan. Ja ohjeistushan oli tehdä naamias tai fantasia-asu, joka on inspiroitunut Nupun jostain kuosista. Ja mä selasin Nupun sieltä verkkiksestä noita kuoseja ja toi Keijujen kevätjuhla oli se, mikä mulla niin kuin nappasi silmään ja lähti laulatuttaa siinä tuo sininen uni päässä. Ja siihen mä sitten ajattelin, että mä takerun nyt tähän ideaan, kun täällä tuli näin jotenkin nopeasti tämä ajatus tai inspiraatio siitä kankaasta. Ja piirsin itse asiassa useamman semmoisen ideakuvan siitä, että mitä mä oon lähdössä tekemään. Ja koko ajan kun mä piirsin, niin mulla oli vähän semmoinen niin kuin jännä fiilis vatsassa, että jos mä teen näin monimutkaisen asun ja mulla on 4 tuntia aikaa ommella se, niin mulle tulee kiire. Ja sitten toisekseen tässä ei ole oikein mitään, mitä mä voin jättää pois, jotta se asu toimii. Eli jos mulla olisi ollut vaikka joku laukku siinä vähän niin kuin sivutuotteena, niin sen olisi helposti voinut sitten sanoutua irti siitä laukusta ja tehdä sitten vaan ne muut osat. Mutta noissa mun kaikissa suunnitelmissa niin se kokonaisuus oli se, mikä teki siitä mun mielestä semmoisen nukkumatti-aiheisen siitä mun työstä. Ja näin ollen tämä oli ehdottomasti se tehtävä, mitä mä jännitin eniten. Eli vähän niin kuin tsemppasin itseni semmoiseen johonkin hormonitilaan, että niin kuin olin silloin sunnuntai-aamuna heräsin 4:30 tai jotain, oli ihan niin kuin silmät seisoi jo päässä, että tänään nyt mennään ja nyt ommellaan sit niin kuin ihan tosi tarkoituksella. Muuta vaihtoehtoa ei ole, jos meinaa saada sen tehdyksi. Semmoisia niin kuin ratkaisuja, mitä mä tein siihen pukuun, mitkä niin kuin helpottaisi sitä aikaa, on se, että mä esimerkiksi noi housut, mitkä ompelin, niin niissä ei ole kuin 4 saumaa. Siis perussaumaa ja sitten niin kuin käänteet, noi lahkeen ja käänteet ja pyötärösauma. Eli mä jätin kokonaan, tai mä leikkasin sen semmoisina isoina paloina ne housut. Eli siinä on niin kuin etu- ja takapuoli samassa kappaleessa kiinni, niin pääsin sieltä niin kuin ikään kuin yhdestä saumasta eroon. Ja sitten mä jätin esimerkiksi semmoisia asioita, mitä mä normaalisti teen, niin vaikkapa olisin voinut laittaa sinne tuommoisen nauhan, kiristysnauhan vielä siihen tuon kuminauhavyötärön lisäksi, mutta päätin jo heti alkuun, että se ei sieltä asun alta näy ja mulla ei varmastikaan ole aikaa siihen käyttää. Ja halusin, että se pääpaino siinä työssä olisi siinä takissa, että se olisi se kaikkein haastavin osa, ja sehän kyllä oli se kaikista haastavin osa. Mä olin
etukäteen jo suunnitellut vähän sitä järjestystä, että missä vaiheessa mä ompelen mitäkin. Ja vähän niin kuin jaotellut aikaa siihen, että kuinka paljon mulla on käyttää mihinkin kohtaan aikaa. Mun kohde taisi olla, että mä teen siihen takkiin eka hupun ja tämän miehustan kokonaisuudessaan. Ja siihen mä olin vissiin laskenut sitten tunti 15 minuuttia. Sitten mun toinen osa oli, että mä teen ne housut ja sen vyön, ja siihen olisi niin 1,5 tuntia. Ja sitten se loppuaika olisi niin kuin hihoille, niiden hihojen kiinnittämiselle ja sitten niin kuin viimeistelyasioihin. Ja se ensimmäinen paketti vei selvästi enemmän aikaa kuin mitä mä olin ajatellut. Mutta mä sain sen just siinä vaiheessa valmiiksi, kun tuli tämä yllärihaaste. Ja oli vähän semmoinen niin hermostunut olo, että tuleeko tästä mitään. Että jos mä oon nyt jo niin kuin vähän jälkijunassa tästä aikataulusta, että pystynkö mä tekemään sen koko työn tuossa ajassa. Joten mun kannalta se tuli kyllä toi yllätyshaaste hyvään kohtaan, koska me tehtiin se yllätyshaaste välissä ja sitten käytiin syömässä ja sai vähän niin kuin uudelleen miettiä sitä asiaa. Ja mä päätyin siihen, että nyt mä lähden sitten siihen kakkosvaiheeseen ja teen ne housut pois sieltä alta, kun ei voi tämä nukkumattiina sitten kuitenkaan ilman housujakaan olla. Joten tein sitten seuraavaksi vyön ja housut ja onnistuin kiristämään aikataulua niin, että sain ikään kuin pikkasen otettua kiinni sitä ensimmäisen vaiheen hitautta. Ja kolmas vaihe meni yllättävän hyvin. Eniten mä ehkä jännitin sitä, että kun mun idea oli se, että mulla on kaikki vuorikappaleet on himppasen pienempiä kuin ne päälikappaleet, jotta ne vetää sen päällikappaleen ihan vähän vuorin puolelle ja silloin näin ollen se vuorikangas, joka oli valkoinen, niin ei tule näkyviin sinne päällikankaan puolelle, niin se toimi tosi hyvin. Ja varsinkin ne hihat, jonkalaisia mä en ole ikinä tehnyt, niin niissäkin se toimi tosi hyvin. Että ehkä ainoa semmoinen, niin kuin mitä huomasin, oli se, että mä olin ehkä pikkasen liioitellut jopa sitä, että kuinka paljon mun pitää tehdä pienemmäksi sitä vuorikangasta. Eli ompelinkin sitten kiinni sen vuorikankaan siihen päällikankaaseen niin, että niiden reunat ei ollutkaan tasan, vaan se vuorikangas oli 0,5 senttiä ikään kuin siitä reunasta sisäpuolella. En tiedä, oliko tämä nyt yhtään hyvin selitetty. Mutta yllätyin, että se noinkin kivasti sitten toimia tuli kokoon. Ja sain 4 tunnissa sen valmiiksi. Siellä on muutama semmoinen sauma, että jos mulla olisi ollut enemmän aikaa, niin mä olisin ehdottomasti ne purkanut ja uudestaan ommellut sekä käsin ommellut sitten joitakin kohtia. Mutta se ei nyt ollut mahdollisuus, niin siihen nähden niin musta niistä saumoista tuli ihan hyvät. Semmoinen, mikä mua jäi ehkä harmittaa, oli se, että kun esiteltiin nuo työt, niin se huppu, mihin me käytiin aika paljon aikaa ja mikä oli niinku tavallaan sen koko asun se juju. Mun mielestä ehdottomasti nukkumatilla pitää olla joku hattu tai viitta tai joku semmonen, niin mä en muistanut laittaa sitä päähän ollenkaan. Ja erityisen paljon mua harmitti se, että se onnistui tosi kauniisti mun mielestä se huppu. Että siitä tuli just semmonen, mitä mä olin ajatellut. Eli semmonen, että se seisoo niinku pikkasen ulkopuolella kasvoista, että se ei niinku lössähdä tästä kasvojen vierestä alas. Ja pitänee vielä ottaa siitä semmoset jotkut kuvat, missä se näkyy, että se on oikeasti tosi kauniinmuotoinen huppu, vaikka itse sanonkin. Ja materiaalit tosiaan housuissa ja tuossa vyössä on satiinia. Se on varmasti jotain polyesterisatiinia, se on semmoista aika hiostavaa. Se on ollut vuosikausia tuolla mun varastossa. Sitten Keijujen kevätjuhla on tosiaan kuosin nimi, mikä Nupulta pyysin. Saatiin pyytää sieltä materiaalia tohon. Ja sitten toi vuorikangas on itse asiassa, mun Anoppi on tuonut sen
vähän niin kuin räsymattoja varten. Sitten saa niin kuin itse repiä räsyiksi, jos räs jaksaa. Niin se on istunut kanssa tuolla mun ompeluhuoneessa jo jonkun aikaa. Ja nyt kun mä aloin tekemään prototyyppiä tuota takkia varten, niin mä kaivoin sen esille ja tein siitä itse asiassa ihan ensimmäisen protohupun ja hihan. Ja totesin, että se hihan, se laskeutuu tosi kauniisti, että vitsi kun sitä voisi käyttää siinä lopullisessakin työssä. Ja keksin sitten, että ehkä mä voisin puorittaa sen takin sillä materiaalilla ja onnistuin raapimaan siitä palasesta sitten muuten takin vuorin, paitsi se huppu on eri materiaalia. Eli se kierrätysmateriaali on hyvin semmoista liukasta ja laskeutuvaa, niin mä ajattelin, että siitä just se huppu niin kuin lössähtää, jos mä käytän sitä sinne huppuun, joten siinä hupussa onkin sitten ihan ohutta puuvillaa se vuori. Ja sitäkin oli joku ihan hukkapala tuolla meikäläisen materiaalivarastossa. No toi puku lähtee nyt Tampereelle, Tampereen kessamessuille kaikkien muiden pukujen kanssa. Siellä on tulossa semmoinen näyttely noista, mikä on todella kiva, että ne pääsee nyt sitten vähän keräämään katseita sinne Tampereelle. Ja siellä oli kyllä kans aivan huimia laitoksia keksittyä ja ihanan eri tavalla ihmiset lähtenyt miettimään tuota tehtävänantoa, että mitä siitä voi tehdä. Johannalla oli semmoinen aivan ihana niin kuin kukkanuppu, ikään kuin se koko hame tai se mekko, mikä sitten sen saa kuorittua sille, että se puhkeaa kukkaa ja aivan mielettömiä tarinoita ja tapoja sitten toteuttaa tämä samainen tehtävä. No jos mä nyt vetäisin tästä viikonlopusta muutaman semmoisen keskeisen ajatuksen kasaan, niin opin jotain itsestäni. Esimerkiksi se, että mulla on selvästi jonkunnäköinen valikoiva kuulo. Se ehkä pitää nyt myöntää, eli kuulen ne osat, mitkä ehkä haluan kuulla, tai sitten jotenkin muuten tuo ymmärtäminen sakkaa sen verran, että ehkä pitää useammalta kannalta katsella näitä asioita. Sitten toinen on toi, että kun mä ompelen, niin mä yleensä aina säädän jotain. Ja se on yleensä joku kaavamuokkaus, mistä mä en ole yhtään varma, ja mä lähden niin kuin toteuttaa, ja sitten se aina johtaa tommoseen niin kuin lumipalloefektiin, mikä nyt kotioloissa on tietenkin ihan semmoinen piirre, minkä kanssa tulee toimeen, mutta toki tommosessa kilpailutilanteessa niin soisi, että olisi enemmän se fokus siinä niin kuin tehtävässä asiassa, että olisi päättänyt etukäteen, mitä on tekemässä. Ja hauskasti kyllä toi viimeinen tehtävä, missä mä olin päättänyt kaiken, mitä mä teen etukäteen, niin mulla oli hyvinkin tarkasti mietitty. Niin mun mielestä se oli tosi rentouttavaa ommella tolle, että sä tiedät ihan kaiken etukäteen, että mikä on seuraava vaihe, mitä siitä pitää tehdä. Ja ei ole niin kuin enää semmoista, että no sovitapa tätä taas 15 kertaa ja mieti sitten, että mitä muokkaat sieltä. Toki tämän vaiheen mä olin tehnyt sen proton kanssa, että tavallaan sama juttu, mutta yleensä mä vaan teen sen siinä niin kuin sen prosessin sivutuotteena tuon kaiken säätämisen. Kolmantena niin huomasin myös, että pystyn yllättäen keskittymään todella intensiivisesti tekemääni asiaan. Ehkä tässä pikkulapsiarjessa on itsekin maalannut itselleen semmoisen kuvan, että asioihin keskittyminen on vaikeaa, koska sulla on aina niin kuin monta asiaa kesken samaan aikaan ja sitten tulee niitä keskeytyksiä. Niin sitten on tullut vähän semmoinen olo, että osaankohan mä enää ollenkaan edes keskittyä mihinkään silleen kunnolla, mutta ainakin nyt tuli semmoinen olo, että se on harhaluulo. Se vaan johtuu niin kuin siitä ympäristön hektisyydestä se, että tulee semmoinen vähän kaikkialla oleva olo. Ja sitten neljäntenä, niin selvästi mun nämä suosikkimateriaalit tällä hetkellä on joustamattomat tai tämmöiset kudotut kankaat, sanotaan näin. Eli ne oli kyllä niin kuin kautta linjan ne materiaalit, mitkä selvästi veti mua puoleensa tuolla kilpailussa. Ja
tämä nyt ei ehkä sille ole kauhean yllättävä, mutta ihan mielenkiintoinen kuitenkin huomata, että tämmöisiä minä tykkään sitten ommella. Kilpailu kokonaisuutena oli aivan uskomaton kokemus. Meitä pidettiin niin hyvin ja jotenkin oli niin pelkästään ompelun täyteinen viikonloppu, että en tiedä mitä mä odotin, mutta kaikki odotukset kyllä ylitty. Oli ihan todella hauskaa ja Nupun tiimihän on aivan hohdokas porukka, semmoinen hyvän mielen porukka. Meille esimerkiksi tarjoltiin vaikka ruokaa tai sai huikata, että saisinko mä kahvia tai vettä, jos ei ehtinyt itse juosta hakemaan, niin se oli kyllä tosi kiva. Mä jotenkin yrittäisin lanseerata tänne kotiinkin semmoisen palvelun, että missä äiti ompelee ja perheenjäsenet vois sitten pyynnöstä toimittaa näitä perustarvikkeita sitten sinne ompelupöydän ääreen. Tää jää ehkä vähän toiveeksi, mutta saahan sitä aina haaveilla. Musta tuossa kilpailussa oli myös kiva se, että nuppulaiset ei ollut ihan hirveästi halunnut laittaa meitä silleen paremmuusjärjestykseen. Että oli semmoinen niin kuin hyvän mielen kilpailu, missä aina sanottiin sitten 3 semmoista, niin kuin 3 kärki kerrottiin ja ehkä näinkin sitten jännitys sen suhteen, että kuka sen kilpailun voittaa, niin pysyy yllä ja Johannahan sen kilpailun sitten voitti ja saa kyllä ompelijan unelmapalkinnon, pääsee yhdessä Satun kanssa miettimään kuosi, joka sitten nimetään hänen mukaansa ja nyt Johannaan tutustuneena niin uskallan väittää, että vaaleanpunasta on tulossa ja jännityksellä jään sitten odottamaan, että mitä ihanaa vaaleanpunasta sieltä tulee. Paljon onnea vielä Johannalle kerran. Oli kyllä aivan uskomattoman huikea suoritus tuo Johannan viikonloppu. Myös kiitos kaikille muille kisailijoille ja kaikille, jotka tsemppas tuon viikonlopun aikana ja lähetti viestejä, että on kattonut, niin oli kiva kuulla. Kiva kuulla, että siellä ollaan viihdytty kameran toisellakin puolella. Ehdottomasti päällimmäisenä siis mukavia muistoja tästä kisasta. Semmosia. Mä luulen, että mä tuun vielä pureskelemaan tätä kilpailua omassa päässäni ja sydämessäni pitkään. Mulla oli todella mahtava viikonloppu. Mutta sitten semmosena aika mukavana muistamisena nuo nuppulaiset vielä sitten lahjoivat meitä. Ja lahjoittivat meille kaikille 2 metriä valitsemaamme kangasta ja mä luulen, että mä pureskelen tätä kilpailua vielä tämän kankaan ompelun muodossa. Eli tää on tähtikuosia. Ja valkkasin sitä joustamatonta nyt sitten ohutta puuvillasatiin ja otin samaa kangasta 2 metriä. Ja tää on kyllä niin kuin mun näköinen tuliaisasia tai muistamisasia, että sä voit itse siitä sitten tehdä itsellesi jotain ihanaa ja tavallaan ne muistut siitä tapahtumasta säilyy sitten sen prosessin aikana toki, mutta myös sitten käytössä. Niin ihana yllätys oli tämä viimeinen sitten. Mä luulen, että mä teen tästä mekon. Olisi vähän semmoinen ajatus, että voisi tehdä jotain, missä olisi niin rypytystä, ehkä semmoisia niin kerroksia ja ehkä pitkät hihat ja semmoinen niin kuin leveähkö malli, mutta sitten siihen voisi tehdä joku vyön ehkä. Ja no katsotaan, missä välissä mä pääsen ompelemaan. Aina se haaste on se, että kun lähtee hyvät ideat rullaamaan, niin sitten niiden ideointia ei malta lopettaa ja asiat venyy. Onhan tää niin kuin aivan todella kaunis tämäkin kuosi. Toivottavasti Mestarinuppunen kisasta tulee kausi 2. Odotan innolla näkeväni nyt, miten muut tämmöisessä kilpailussa tekisivät näitä asioita. Ja aivan todella viihdyttävä viikonloppu kyllä takana. Ihan kaikkia
noita tallenteita en ole itsekään ehtinyt katsomaan. Vähän kaikennäköisiä kiireitä sitten tälle seuraavallakin viikolla osunut, mutta siellä ne on. Odottelee mua, kun mä tästä ehdin enemmän tekemään käsitöitä, niin sinne vaikka taustalle. Mutta mä alan lopettelemaan nyt pikkuhiljaa. Ensi viikolla onkin Tampereen kässämessut. Sinne on menossa Ommelin vapaaehtoispisteelle kaikkina päivinä. Eli perjantai, lauantai, sunnuntai. Me ommellaan siellä pantoja ja tuubihuiveja materiaalimaksua vastaan. Eli jos olet tulossa Tampereen kässämessuille ja kaipaat väliin jotain pientä käsin tehtävää asiaa, niin kannattaa tulla ompelemaan sinne meidän pisteelle näitä juttuja. Joo. Toivottavasti nähdään Tampereella ja kiva kun katsoit tänne asti. Moikka!